Kiitos. Mikko löytyy taas pätkältä. Mikä nyt on mielessä? No niin, ei tässä pojat soittelee tämmöstä hauskaa tiossa. Jätkähän saa tätä Lapin. Mietin, onko naisia vai autoja, mutta autiahan tän oli ja tänne tultiin. No, niin, ja sulla näköjään ajopukukin päällä jo valmiiksi. Mitä ollaan, töissä kun tulee suoraan, niin sitä on tämmönen niinku ajovehe mukana. Mahtavaa. Tuossa starttii. Olokimet on varmaan vähän kaukana, mutta kytki ottaa sitten heti, kun lähdet ostamaan, se nappaa samaan sinne. Joo. Helvetin hauska ja turvallinen. Tähän voisi CE-merkin laittaa vaikka.